Päivä 6 alkamassa Cannonball Run 2016. Tällä kertaa ollaan Floridassa. Ensimmäinen yö täällä. Amelia Island on paikan nimi. Ja täältä matka jatkuu tänään kohti Palm Beachia. Eilen oli ryhmälle oikeastaan ensimmäinen sellainen kunnon rauhoittumisen päivä. Moni otti sen unen puolelta, niin kuin mekin. Päätettiin nukkua oikein kunnon yöunet. Ja samalla kun jengi nukkui, niin joillain tiimeillä oli aikaa tehdä pieniä pränkkejä, kuten esimerkiksi tämä keissi tässä. Team Nipple Slip, vai mikä se nyt oli, Pink Slippi, niin päätti vähän yllättää äijät. Saa nähdä mikä on reaktio. Our car got laid last night. Two girls at the same time. Yeah, two girls, one car. Quite a lot of pieces. You should have seen what happened to the interior. Yeah, I had a long day. I had a long day yesterday, so it's exactly what it needed. Hopefully it'll drive a little better this morning. How do you fix this? How do I fix it? Drive 180 and see how many stickers fly off. We have a lunch stop, and we have a police escort, and we have a big to-do happening in Key West, so we will have to leave at 8:30 sharp. Täältä Floridan Amelia Islandilta matkaa tuonne Floridan Palm Beachille on noin 350 mailia, eli pauttiaralla 500 kilsaa. Hetken päästä nähdään, että minkälaista tietä ja mitä kaikkea tuonne matkan varrelle tapahtuu, kun lähdetään kohti etelää. Tällä hetkellä asteet on joku 27 ja perillä pitäisi olla plussan puolella joku 32-33. Ero on aika iso, kun mietittiin, että lähdettiin tuolta Massachusettsin Lennoksista, niin siellä oli pakkasta ja nyt ollaan sitten jo tänä iltana 33 asteen lukemissa. Pysähdyttiin vähän tankkaan tänne jonnekin päin Floridaan ja nyt vaihtui päätepiste. Me ei mennäkään Orange Parkiin, koska siellä ilmeisesti vähän poliiseja ja väkeä. Me mennään koko beachille, koko jengi. Meni suunnitelmat uusiksi. Pääsin sitten perille tänne Floridan jonnekin, en tiedä missä ollaan. Käydään vähän Ron Johnin surfikaupan vieressä syömässä ravintolassa ja sit matka jatkuu. Team Finland oli tällä leikillä, taisi olla neljäs. Ja vaikka ei mistään kisasta ole tietenkään edes kyse, mutta neljänneksi nopeiden tultiin tänne ja valtaosa tulee tuo vielä perässä. Täällä on ihan lepposia palmumaisemia surfimeiningeissä. Täällä pyöritään. Näin ollaan sitten viimein saavuttu perille tänne Palm Beachiin. Takana oli aikamoinen ajomatka tuolta Amelia Islandilta ja kovaa tultiin. Turvallisesti tietenkin aina nopeusrajoitusta mukaisesti niin kuin pitää, mutta hauskaakin oli välillä käyty vähän eväällä. Ja nyt sitten meillä on luvassa jonkinlainen bileilta tässä näköjään Palm Beachilla. Aika näyttää huomenna, mutta ollaan paljon fiksumpia siitä, että mitä tänä iltana tapahtui. Palataan asiaan viimeistään aamulla. Se on taas uusi päivä, viimeinen ajopäivä Cannonball 2016 runissa. Ja aamulla tuli niin kiire, että me ei ehditty silloin tehdä mitään videopätkää. Ihan pikaisen lyhyen setin vaan ainoastaan. Nyt ollaan ensimmäisellä stopilla ottaa vähän lisää bensaa meidän autoihin. Ja tässä jatkuu matka kohti Key Westia. Poliisi sattuen pitäisi odottaa meitä tuolla noin 50-60 mailin päässä. Ja poliisi sattuessa sitten jatketaan matkaa näiden legendaarisen siltojen yli. Nyt on Cannonball Run 2016 edennyt siihen pisteeseen, että ollaan parhaillaan viimeisellä legillä ennen viimeistä lounasta. Ja viimeisen lounan jälkeen lähdetään viimeiset 70 mailia kohti Key Westia poliisi saattuessa parin helikopterin saattelemana. Tää ilta biletetään maaliin tuloa ja huomenna bileet jatkuu aika eeppisesti. Nimittäin otetaan kaksi Boeing 737 yksityiskonetta, joilla koko jengi lennetetään Kuubaan pariksi päiväksi pitää hauskaa. Näin on tilanne edennyt siihen pisteeseen, että odotellaan poliisi saattuen liikkeelle lähtemistä. Me ollaan kaikki tässä oikeassa järjestyksessä jo. Hetken päästä kolme poliisimoottoripyörää ja pari poliisiautoa tulee meidän messiin ja lähtee kuskaan meitä kohti Key Westia. Siellä alkaa tänään aikamoiset festarit samaan aikaan, kun me tullaan mestoille. Pitäisi olla jonkinlainen paraati, 10 000 ihmisiä
tai sitten 10 ihmistä. Aika näyttää, mutta pian se nähdään myös tällä videolla. Vielä kerta kiellon päälle, eli tultiin äsken näyttävästi 70 maalia poliisin saattuessa tuosta legendaaristen siltojen yli. Ja nyt sitten ollaan kokoonnuttu poliisien kanssa tähän jonkun koulun pihalle itse asiassa vähän regroup-hommiin. Ja tässä odotellaan, kerätään kaikki kasaan ja vähän valmistaudutaan lepäillä ja jaagaillaan kaiken näköistä. Ja hetken päästä lähdetään sitten kohti keskustaa, siellä odottaa jonkinnäköinen paraati meitä jo nyt. Ja pormestari taitaa tulla tästä kyytiin, eli kyllä tästä hikisiä miehiä ja hikisiä naisia on kyllä täynnä, mutta hetken päästä nähdään minkälainen paraati on. Käydä tsekkaa. Nimittäin Cannonball Run 2016 alkaa lähestyä loppuaan. Meillä on nimittäin tällä hetkellä aikamoinen meininki. Jenkki soi autoradiossa. Meillä on poliisi saattua, niin kuin kuvassa näkyy. Ja tällä hetkellä kiives on aivan sekaisin. Täällä on tuhansia taas tuhansia ihmisiä ottamassa meitä vastaan. Ja hei, päätepiste lähestyy. 8 päivää autossa. Aika monta osavaltiota, en edes tiedä, joku varmaan 12-13. Joten nyt ne bileet on vasta alkanut. Me vedetään autoparkkiin ja ehkä otetaan pari hyvin ansaittua rinkkiä. Feel fabulous. And we didn't give away enough fees. How many tickets did you got? We got none. Really? Yeah, you guys have. I think we got it. Nyt vedettiin autot tänne sitten läjää. Joku heitti vähän tossa pientä donitsiakin kehii. Nyt otetaan pari rinkkiä. Huomenna heräillään, otetaan vähän lukua. Tässä vaiheessa kyllä, roadrippi on ohi. Meidät tuotiin tuolla pikkubotskilla tällaiselle yksityiselle saarelle tässä jossain about puolen tunnin, 20 minuutin matkan päässä tuosta Kiivestistä. Ja ehkä tänään vähän niin kuin otetaan iisimmin, että huomenna jaksetaan sitten Kuubassa riehua. Tää näyttää ihan hyvältä tää mesta. We have 90 miles to go. Tultiin just Kiivestin lentokentälle autoilla ja autot jää tähän, avaimet putoo nyt. Tuossa takana on meidän toinen yksityisjetti, jolla lähdetään kohti Havana, Kuubaa. Mistä täältä pääsee Tuubaa? Tällä koneella tosiaan lähdetään nyt menee. Näitä on itse asiassa toinen jo mennyt. Me hypätään toiseen pois. Pääpäivä lähtee nyt. 2,5 päivän pääpäivä.
Do I have to hold this? It doesn't have your head moving in the picture. No, oh, it's video. It's a video! Are we holding it? Fucking dumbass! It's a dumbass part of the game! There you go. Päästiin sitten muutamien erikoisten vaiheiden ja matkatavaroiden todella pitkän odottamisen jälkeen Havanaan, Kuubaan. Me ollaan täällä hetkellä lentokentällä. Tuossa on meidän cabi. Sillä lähdetään hetken päästä liikenteeseen. 9 päivää Lamboja, Porscheja, Ferrareita, kaikkea täältä. Vähän muuttui meininki. Nyt mennään ensin dinnerille ja sen jälkeen lähdetään vähän katselemaan, missä me oikein majoitaudutaan. What's up, guys? What's up? Everything good? What's up? Cheers, Cuba! Hey, Cuba! Only 1950, we time traveled. Beautiful fucking car we're in right now. Beautiful fucking car.